porukassa just nämä persoonat. Vaikka ne on erilaisia, niin me opitaan toisiltamme ja pystytään niin kuin antaa toisillemme. Ja sitten kun ne on niin pitkään ollut osatöissä, niin me tunnetaan toisemme. Ja mä tykkään itse siitä, että mä tiedän just, että jos itse tarvii jotain niin kuin tiettyä semmoista vitsiä tai huumoria tai muuta, niin tietää, kenen luota sen saa. Ja sitten parasta on myös mun mielestä se, että vaikka kuinka väsyttäisi itseäkin aamulla, eläimien, lapsien, elämän tai minkä tahansa niin kuin keskellä, kun kello soi, kun lähtee ajaa toimistolle ja tulee toimistolle ja näkee sen porukan, niin se tuo mulle energiaa, vaikka itse sanonkin ja itse on rekrytoinut nämä kaikki tänne, mutta se tuo mulle valtavasti energiaa. Meillä on kuitenkin nämä tietyt tunnit päivässä, mitä käytetään porukan kanssa, niin tässä porukassa itse ainakin koen, että saa virtaa, eikä niin, että joutuu antaa itsestä liikaa sitten niin kuin energiaa, vaan että kummatkin osapuolet saa toisistamme.